Mä sain joku aika sitten kommentin, että olisi kiva kuulla, miltä suomen kieli kuulostaa, joten tässä tulee nyt syyskuun freebie ja nopea tilannepäivitys. Eli freebie on tällä kertaa tämmönen syksyinen arkki, joka on ihan täydellinen lisä mun syksyjournaliin. Tämä video tulee olemaan suht lyhyt, koska mä toivon parhaillaan viikko sitten tehdystä leikkauksesta, eikä kunto tosiaan ole vielä mikään paras mahdollinen. Okei, mä joudun käyttämään kaksipuolista teippiä, koska mä en ylettynyt liimaan. Tietenkään en voinut odottaa, että avomies tulisi töistä kotiin ja auttaisi, mutta toimii tää kaksipuolinen teippikin. Mä kiinnitin ton freebie sheetin kahvivärjättyyn paperiin ja sit leikkasin noi kortit ja täkit irti. Sitten mä pyöristin kulmat ja lisäsin tietysti mustetta reunoihin. Täkin mä lisäsin reiän vahvistajan ja töpöttelin vähän mustetta, ettei toi valkoinen paperi näy. Sitten nämä olikin valmiit lisättäväksi journaliin. Tää syksyjournali on ollut tosi kiva tehdä. Tästä on tullut ehkä yksi mun lemppari, mitä mä oon ikinä näistä tehnyt. Ja tää on edelleen ihan kesken. Mulla on muuten kaikki aika lailla tehtynä, mutta kansi puuttuu. Mä toivon, että mä jaksaisin tehdä tän nyt sit ensi viikolla loppuun, jos olo vaan on parempi jo. Leikkaus meni ihan hyvin, kaikki on sen suhteen ihan ok, mutta se olikin lopulta vähän isompi operaatio kuin oltiin etukäteen oletettu. Mutta eiköhän tästä taas toivuta. Tää oli mun 6. leikkaus 8 vuoden sisällä, joten sinänsä nämä toipumiset on ihan tuttua kauraa, mutta on nämä aina vähän tylsiä, kun ei pysty tekemään ja olemaan normaalisti, mutta toivottavasti tosiaan pääsisin ensi viikolla aloittamaan tota kantta ja saamaan tämän journalin vihdoin viimein tehtyä. Mutta tässä näette vielä, mitä mä oon tähän saanut aikaiseksi tähän mennessä. Lisäillään nämä viimeisetkin kortit ja täkit tänne ja kiitos kun askartelit mun kanssa.